No, meillä on nyt kokemusta on paljon joukkueessa. Sitten on nuorta innokkuutta ja osaamista, niin kyllä mä uskon, että siitä hyvä tulee. En tiedä, sen näkee sitten, miten pelit menee ja harjoitukset. En tietenkin yritän. No, se oli tosi hienoa. Et ei ikinä olisi voinut kuvitella, että pääsee kotikisoihin ja edustaisi Suomeen siellä. Et on se ihan erilainen fiilis, kun on kotiyleisö, kaikki kannustaa sua. Mutta on se tosi hieno. Nuorten MM-kisat Helsingissä vuoden vaihteessa.